kala sitten keväisin tänne Jäälijärveen kutemaan. Ja jos olette käynyt jo restillä 3, niin tiedätte, miksi se on haitallista, jos sitä on liian paljon täällä. Jos ette on, niin se selviää teille sitten tuossa vihreässä teltassa. Koska se on haitallista, niin me pyydystetään tässä sitä liikaa kalaa pois. Ja me on saatu erityislupa siihen, että me saadaan tukkia tuo koko Jäälin oja. Yleensähän ei saa kalastaa sillä lailla, että kalalla ei ole mahdollisuutta päästä niin kuin karkuun, mutta tämmöisessä tapauksessa me on saatu erityislupa siihen, että me saadaan tukkia tuo koko ojan suu. Ja niin meillä on tässä semmoinen kalanpyydys, kutsutaan hoitorysäksi. Se toimii sillä lailla, että niin kuin me tukitaan se oja siitä, on ensin semmoiset verkot, joista kala ei pääse läpi, vaan se ohjaa ne tähän rysään. Se rysä on tämmöinen, missä näkyy tuossa noin renkaat. Mä käyn vähän ajan päästä näyttämässä, mä nostan sitä teille vähän niin näette. Onko se kauhean syvä? Ei ole kauhean syvää noin. Niin. Kohta näet. Kohta näet, kuin syvää siinä on, mä kahlaan sen. Niin, noiden renkaiden välillä tuolla sisällä on tämmöiset niin kuin suppilot, jotka se kala ui sieltä suppilon leveästä päästä, ja sitten kun suppilo kapenee, niin siitä tulee vain pieni reikä, missä se tulee niin kuin tavallaan seuraavaan väliin. Niin jos se yrittää tulla takaisin, niin sepä ei löydäkään sitä suppilon päätä, se ei osaa tulla sieltä takaisin. Jonka takia se niin kuin pikkuhiljaa menee koko ajan pidemmälle ja pidemmälle tonne. Ja sitten sieltä ihan sieltä rysän päästä, niin me käydään se sitten laskemassa pois, eli tänne veneeseen ja otetaan sillä lailla ne pois järvestä. Siellä ei vielä ole kovin paljon kalaa, se kalan nouseminen ei ole vielä oikeasti alkanut. Mä luulen, että ensi viikolla tulee kunnolla kalaa. Ja silloin kun sitä tulee kunnolla, niin se tarkoittaa sanoa, että siellä on semmoinen 100 kiloa päivässä. Se on tosi paljon. Sitä tulee semmoinen reilu viikko. Eli käytännössä me joka kevät on tästä nyt nostettu semmoinen 1000-1500 kiloa. Tää sääntö on särkeä. Siellä on särkeä ja lahnaa, jonkun verran haukia. Joskus joitain ahveniakin. Ahvenet me lasketaan takaisin karkuun järveen. Ja entä hauki? Isot hauet otetaan pois, koska jos hauki menee liian isoksi, niin siitä tulee semmoinen, että se syö muita haukia. Kuitenkin tässä on hyvä olla niitä haukia, jotka syö sitä pikkukalaa. Meillä menee tuonne Kuusamon kalatehtaalle siitä sitten suurin osa, ja niin siellä tehdään kalapullia niistä. Kahlaan tonne ja näytän miltä se näyttää. Näyttää toi. Ottakaa, ei tulla vielä. Näyttää tuo. Mä pääsen sinne, kun mulla on tämmöset kahluhousit, eli nää on niinku pitkät kumisaappaat jalassa koko matkan. Mitä? Lupapalan. Joo. Nämä on ihan hyvä, että täällä menee. Tässä kohtaa menis muuten kumisaappaan varressa jo vesikisaa. Eli jos me tästä tätä nostan, niin te näette tätä, se on tämmönen niinku suppilo. Koko vene. Täällä ei vielä kaloja oikeastaan yhtään, mutta täällä perällä näitä rupeaa sitten olemaan.